Tää on 23 minsaa. Ohjelma, jota voit käyttää niin kuin kissa käyttää sohvaasi. Jätät jälkesi maailmaan esimerkiksi kommentoimalla tätä ohjelmaa tuohon alle. Niitä kommentteja arvostetaan. Hän on Heikele ja minä olen Koskelo. Mistä puhumme tänään? Kissan minttuna meillä tänään Sanna Marinin uusi pesti, joka selvisi alkuviikosta. Aiteltiin siitä rupatella ja on meillä pari muutakin tuollaista palaa. Vähän niin kuin hamsterille tai jollekin hiirelle laitetaan häkin kylkeen sellainen pala, mitä voi lipittää, niin niitä on luvassa. Pähkinöitä poskeen. Tuota, tuossahan oli semmoinen ihana hetki, kun Putin vieraili tuolla Kiinassa tapasi sitten Xiin. suuret johtajat kohtasivat, mutta muitakin kollegiaalisia kohtaamisia nähtiin. Ja siitä minulla on sinulle pieni video näyttää. Oh. Sieltä Okei. tulee henkilösuojaus. Kiinalaisen henkilösuojauksen viereen he tunnistavat toisensa. Sanoja ei vaihdeta. Siinä on tällaiset lähinnä krampia naamassa muistuttava hymy. Kyllä. Pare, joka vierailee vain hetken naamalla. Molemmat kohteliaasti haluavat tehdä tiettäväksi, että ovat tunnistaneet toisensa. Ja kumpikin on valmis tappamaan tietenkin jollain paljain käsin iskulla tuohon aatami omenaan tai johonkin vastaan. Niin. On muuten isokokoinen kiinalainen herrasmies, täytyy sanoa. Okei, tässä sitten se luvattu juttu. Muuten hei, viikonloppuna meillä jälleen lisää matskua kaikille teille, jotka janoatte lisää, lisää ja lisää. Niitä lisäjaksoja on kuulkaa siellä kymmenittäin siellä Podimon puolella, joten otat tuosta linkki haltuun, niin pystyt katselemaan helposti tuonne tuonne kesälomille saakka sitä kontsaa ihan ilmaiseksi ensimmäistä 45 päivää. Internet on täynnä kaikenlaisia videoita, missä on näitä Gaasa-mielenosoituksia. Niissä sitten jotkut irville ovat käyneet kyselemässä, että huudatte tätä River to the Sea-hommaa, että mikä joki ja mikä meri? Toi on, toi on tosi kiusaista. Tämä on taas klassinen. Minä saisi ikinä kysyä yksityiskohtia. Varsinkin Keltää. amerikkalaiset ovat tässä tietysti mantsassa vähän huonompia. Mutta ei mennä siihen sen kummemmin. Tässä on nyt sitten vastaavanlainen jossa tivataan syytä sille, että miksi lähdet mieleosoitukseen mukaan. Ja mun mielestä tässä kyseisessä vastauksessa, mikä me nähdään, niin ehkä paljastuu se juuri syy kaikille. Oh. Joo. Ai, pistä pyörivä. No niin, tässä se tulee. Sorry. We're asking people why they are protesting here today. Because I want to see empire fall. What empire? from the U.S. to Israel, the empire that's propped up by capitalism. Oh, that's what Free Congo, free Sudan, free Haiti, free Hawaii, free Puerto Rico, liberation for all. You guys protesting today? Kaikki maat joita tota, paha länsi sortaa. Ehkä nyt ihan kaikki kuitenkaan vielä <laughs> siinä tuli vasta. Vasta on, eteisen, valtiota lisää. Siellä. Eteisen puolelta tuli vasta niitä, mitä kielen päällä oli. Ja Puerto Ricokin käytännössä melkein osavaltio Yhdysvalloissa, melkein. Mutta sä oot ihan että mm. tulee se ydinviesti, joka on Yhdysvaltojen vastustaminen. Joo. Ja, ja se, sitä sitten vastustetaan muun muassa vihaamalla kapitalismia. Ja sitten tässäkin käsittääkseni ollaan Yhdysvalloissa tässä haastattelussa, niin tuntuu, että. Suuri vihollinen on tietysti valkoinen heteromies. Niin, ja sitten on hauskaa, kun ö, tätä vapaata maailmaa vastustetaan vapaamaailman maailman Suomilla vapauksilla esimerkiksi. Mielenosoittaminen niin ei mm -hmm. ole kovinkaan helppoa jossain kasan suunnalla. Joku siellä on vähän yrittänyt, mutta siinä on se riski sitten, että hamas vetää herneen enää ja antaa sitten tota raippaa. Niin, ö, se on... E en men, tiedä, niin kuin viha järjestelmää kohtaan on niin suurta, että se on paradoksaalista, että tosiaan sä voit itse mennä sitä huutamaan tuonne kadulle, mutta entä jos se sit lopulta tapahtuu, että se tällainen tällainen länsimaalainen maailmanmeno loppuu olemasta ja tilalle tulee jotain sellaista, vaikka nyt esimerkiksi äh, mitä Hamas harjoittaa, niin se voi mennä vähän soukemalle se hymy kyllä. No se voi olla juurikin näin. Ja kyllä tuossa ehkä just se niin olennainen, niin lainkaan kärjistämättä, niin äh, kyllä niin aina löytyy se, syy, mihin sitten kiinnitetään tämä ydinviesti, joka on vaan niin kuin äärivasemmistolainen viha Yhdysvaltoja kohtaan. Ja sitten se vähän niin kuin vaihtelee aina sen kulloisenkin päivän poliittisen aiheen mukaan, että millä se on kuorrutettu. Mutta se kuorrute ei ole itse se homman ydin, vaan se sentimentti edeltää sitä kulloistakin päivän poliittista tapahtumaa. Voidaan hypätä suoraan vaikka vihreistä arvoista, vihreistä siirtymästä suoraan tukemaan gaasalaisia ja ikään kuin unohtaa se, että ai niin, mun niin tohimohan oli tämä tällainen luonnonsuojelu, mutta nyt mä olenkin huutamassa täällä sit ihmisoikeuksia. Ja sekin tietyllä tavalla rauttaa tota ihan samaa verhoa. Mun et, et, et ei sun, te... niinku, pelkästään me... Te... Niinku meidän ohjelman aikana, kun tätä tota on nyt tehty yli neljä vuotta, niin se keihän kärki on vaihtunut tässäkin jo joitakin kertaa. Et se oli ilmastonmuutos jossain kohtaa. Sitten se liittyy transsukupuolisti oikeuksiin ja nyt viimeisenä sitten tämä Gaasan äh, sota. Ja näin se vaan on se sama Keihäs. Se varsi on kyllä aina sama, mutta siihen kirjitetään aina vähän uudenlainen härpäke päähän, jotta se vaikuttaisi tuoreelta, jotta se viesti vaikuttaisi relevantilta. Ja, mutta sitten kun sulla on oikeasti olemassa ihmisiä, joille nyt esimerkiksi tämä äh, ilmastonmuutos on pyhä asia ja siitä pidetään miekkareita. Ja sitten Greta Thunberg tulee paikalle ja on vaihtanut vähän niin kuin levyltä seuraavaa trackia, että mulla onkin tässä uusi hitti meille, että se on tämä Gaasalaulu. Niin se on jännittävä huomata, että osa aktivisteista on se että miten tämä liittyy mihinkään. Siis minkä takia me ollaan täällä. Eli osalle se ei kuitenkaan sitten ole. Ne ei niin. ole saanut memoa, jossa lukee, että nyt me vaihdetaan taas väriä. Joo, meillä me, me. sama levy pyörii, mutta vaihdetaan vähän pikkasen vaan väriä, niin tätä, saadaan tuoreutta siihen tekemiseen. Mä, mä oon monta kertaa kaivannut ö, sellaista baaria, please, joku ravintola-alaa yrittäjä, kun niitäkin teitä on monta siellä. ja Kiitos kaikista palautteista, mitä annatte. Niin niin ehdottomasti sellainen baari tarvitaan jonnekin, missä on tämä kulloinkin käsillä oleva, pinnalla oleva juttu esillä. Eli se olisi voinut olla covidin aikaan niin rokotebaari, sitten olisi voinut tulla Ukrainan lipu väreissä kaikkea, että siellä tarjotaan pelkästään ukrainalaisia tuotteita, ja nyt sillä olisi varmaan Gaasan suoraan. Eli vaihdetaan nimi, mainokset kaikki, Panan aina se shitti, mikä on kulloinkin Sidekaistissa. Sitten siellä voisi ää, miellyttävissä porvarillisissa tunnelmissa nauttia jotain sävykkäitä, laadukkaita ää, juomia ja harjoittaa aina kahden minuutin vihan. <laughs> <Mu> <laughs> Huutaa naamapurhonsa, että aina ottaa vähän koktailista <laughs> siamalla siitä. Ja totta, siitä mikä parasta, onnekehä. siinä voisi mennä ironisessa mielessä, että sun ei välttämättä tarvitsisi olla öö, mikään aktivisti, vaan lä lähinnä, että se nyt on pinnalla se baari aina johtuen siitä syystä, että se vaihtaa sitä teemaa. Sitten se jos, mukaan... olisi, jos olisi tosi rohkea, laittaa niin laittaisiin jonkun semmoisen kestoaiheen, mihin luottaa, että niin kuin tämä ei oikeasti mene pois muodista, että tämä pysyy, että vaikka vaihtuu kasasta johonkin toiseen. Se voisi olla vaikka ihmisoikeudet. Tai mä, mä näkisin hyvin tuollaisia lauantai-diskoteemoja tai, tai vastaavaa, että niille illoille, kun ei oikein vedä, niin otetaan tällainen vanha teema. Niin, ja siis kyllä täytyy sanoa, että ihmisoikeudetkin on vaan sitä pintatasoa. Kyllä se todellinen nimi pitäisi olla vallankumous nimenomaan tämmöinen perpetual revolution, joka ei koskaan pysähdy. E, mm. Vaikka saataisiin tehtyä vallankumous, niin se vallankumouksen pitää jatkua, koska se ymmärrät, että se on välttämätöntä. E, on. Ja no katsokaa, vaikka Ranskaa ei se ole koskaan tavallaan loppunut. No se menee, mutta tällaisia terveisiä sinne kentälle. Seuraavaksi hämmästelemme uusimpia leluja. Ja kun sanomme leluja, tarkoitamme todella leluja. Nämä no, on ihan mahtavia tämmöiset leluautot kuule, missä sitten taaperot, siis kolme vuotiaat voi istua kuskin paikalla. En näe, minkä kokonen tuo on, mutta toinen, kun toinen 35 kiloa suunnilleen painava vehe, jolla voi sitten ajella esimerkiksi pihanurmikolla. Ja aika hienoja ovat, täytyy sanoa. Jarin mökillä oli tollanen kuule, yksi kesä. Oliko Jari rikas? No, Jarilla on tenniskenttä mökillä. Hän, hän, on, hän on tota, Miten hän mahtuu noin pieni <laughs> auto? Ei, mutta siis Jarillahan on lapsenlapsia, <coughs> sä ymmärrät. Kuvaatte, <coughs> niin että jari, jari ajaa tenniskentälle, sillä ei mahdu polvetkaan kyytiin. Ei, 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 Jari itse ajaa, Jarilla on ihan isommat autot, mutta, mutta taisi olla punaisen värinen tällainen vastaava missä oli siis kaksi nuorta, siis perheen pienintä menee kyytiin. Puhummeko periöistä? Niin, periöitä, niin ottamatta, ottamatta kantaa, kuka oli kyydissä, niin, niin tällaisella ajettiin. Ja sehän on, jos nyt itse ajattelee itseään tuollaisena aina niin se no, on nyt kovinta shittiä, millä voisi mökillä ajaa. No mutta siihen nähden tämä onkin ihan hämmästyttävää, mitä maailmassa on tapahtunut, koska siis jos tällainen olisi joskus silloin, kun me oltiin ajankohtaisessa iässä, niin, niin ollut tarjolla, niin se olisi maksanut, tiedätkö, kymmenen kertaa enemmän kuin mitä se nykyään maksaa. Nyt se maksaa vähemmän kuin jäätkö uusin pleikkari. Eli siis puhutaan niin kuin 449 EG, niin sä saat tällaisen tota, jokaisen pikkupojan unelman. Mutta nyt on ystävät mutkia matkassa. Kapuloista rattaisiin vastaa Suomen hallitus ja Suomen laki. Ensimmäinen päivä kesäkuuta, eli äh, viime viikonloppuna käytännössä samalla kuin ylppäreitä juhlittiin, äh, tuli Kylmää vettä kaikkien näiden leluautoilijoiden niskaan. Täällä ominaisuuksien kuvailun jälkeen on boldattuna olennainen teksti. Huomaathan, että tämä tuote painaa yli 25 kiloa ja vaatii siksi liikennevakuutuksen ensimmäinen eh. kuudetta alkaen. Liikennevakuutus vaaditaan kaikkeen laitteen käyttöön, myös tieliikenteen ulkopuolella, eli siellä omalla pihanurmikolla. Ja tämä on nyt varmastikin jonkin sortin eh, omituinen sivuosuma. Lainsäädännöstä ei ole funtsittu, että tällainenkin voisi olla mahdollista, koska tämähän on järjetöntä. Kyllä. Äh, ei oikeastaan lämmitä äh, sen kummemmin, äh, mutta tämä on hyvin kyllä kuvailtu tämä, miten tämä auto on myyty tässä etukäteen, kun täällä kertaan, että äh, oman musiikin soidessa ajoneuvo sisäänrakennetusta musiikkisoittimesta. Äh, sähkökäyttöisiä menopelejä on helppo ja turvallinen ohjasta huippunopeuden jäädessä, ja nyt huom. Normaaliin kävelyvauhtiin. Eli siis, ää, ä, mikä järki tässä on, mä kysyn. Tämä on rinnastainen tilanteeseen, missä vesipyssylle vaadittaisiin aseenkaantolupa. On tässä vähän kyllä kieltämättä, että jos ää, tosiaan. Paino, mä ymmärrän sen, 25 kiloa, siihen tarvitaan. Mutta kellä ei ole varmaan tullut mieleen, että tämä tosiaan kulje sitten kuitenkaan sitä kävelyvaltia niin, luulen, että Leluja ei nyt mietitty, kun tätä laki on säädetty. Tämä on sittenkin hyvä esimerkki siitä, että kun hirveän huolellisesti valmistellaan lakia, niin sitten sinne kuitenkin mahtuu koistisen mentävä aukko. Tämä on nyt ilmiselvä koistinen. En tiedä paljonko tämmöinen täyskasko maksaa tällaiseen 30 kiloiseen autoon, mutta... Tota Kyllä siihen varmaan joitakin satasia saa vuodessa upottaa. Eri asia sitten on, että tuota, kuka tulee kyläämään sun pihanurmikolla, että onko vakuutukset kunnossa, kun lapset leikkii tollaisen. Niin. Jos täyskaskon idea on se, että se korvaa myös sinun törttöilysi omalle autollesi, niin jos oma vastuu on kovinkin korkea, niin mä sanon, että tämä 450, niin se on halvempi hakea uusi Pratisson ratissa on taapero. Se täytyy olla kymmenen kertaa isompi se vakuutusmaksu. Itse antaisi taaperon pari kerrota <coughs> mercedes -Benzia. että et Kyllä tässä tota varmasti on niin kuin mahdollista, että tästä tulee hyvinkin kallista, mikä on tietenkin nyt ihanaa, koska hetken jo juhlittiin, että tuote on edullinen, mutta kyllä tämä Suomen ver ilmasto hoitaa homman siten, että ei tähän kohtaan taas kellään varaa? Joo, kahdeksan kilometriä tunnissa on huippunopeus. Tässä on kolme eri vaihdetta muuten. Kyllä mutta täytyy sanoa, että kyllä kahdeksan kilometriä tunnissa, niin siinä on jo aika jossa sitä kävelyvauhdilla saat pidettyä yllä. Joo, sitten siis tuossa on ö, kaukosäädin vanhemmille esimerkiksi, jos haluaa ratkaista tota Game of Thrones-tyyliin vaikka perheen sisäisen perimysjärjestyksen, niin se voi ajaa sitten kohti sitä järveä. mm -hmm. Sitten voi sanoa, että se oli vahinko, taapero ajoi sinne itse. Hmm? Hän on nähnyt leffassa sen. Vinkki, mä en tiedä mikä hyöty siitä olisi, koska yleensä lapset perii oman vanhempansa silloin, kun vanhemmat on sitten kuollut, niin ehkä se ei paljon niin pidennä elämää. Mutta jos on esimerkiksi joku semmoinen oikein tiedä, että psykopatiaa, omaava taapero, Ne kolmevuotias, jos tiedät, että tästä kundista tulee mulle iso ongelma. Että heti kun se täyttää seitsemän vuotta, niin se ottaa mut hengiltä. Joo, ja silloin ei tulee tarpeeseen. pienenee jo leikkaa hämähäkiltä jalkoja yksi kerralla ja katsoo, mitä tapahtuu. Ja söpömiltä eläimiltä, perhosilta, se on, se on, se on riski. Joo, se on totta. Ja en mä tiedä, on niitä nyt maailma täynnä pondeja, jossa auto ajetaan veteen ja sen jälkeen siitä tulee vene. Et ehkä sekin en mielikuvitus siinä vaan rajana. Vähän perseestä on se, että tässä on tosiaan sähkömoottoreita pelkästään, eli ei, ei polttoainetta ei vaadita. Näin ollen, jos näitä mennään virittää, niin siinä sitten saa olla vähän enemmän know-howta kuin pelkästään käämi, käämien poistomoottorista. Tota, mennään sitten itse päiväaiheeseen, joka on siis tämä Sanna Marinin uusi pesti täällä Tony Blair-instituutissa. On selvinnyt, mistä oikeastaan on kyse? Kyllä. Sannan duuni, me ollaan sitä nimittäin tässä Arton kanssa aiemmissa jaksoissa, silloin kun tämä tuli esille, että hänellä on tällainen... Tällainenkin työ. Sannallahan on monta eri firmaa, jotka myy keikkaa ja näin, ja hyvä niin. Niin äh, me sinne sitä arvuteltiin, että mitä se mahtaa olla. Ja äh, toden totta, totuus on paljastunut. Äh, oikeastaan tämä on hyvinkin looginen, mihin sanna on pestattu. Ja alkaa samalla kirjaimella, nimittäin äälikirjaimella, Kyse on lobbaamisesta, ihan puhtaasta lobbaamisesta. Ja pelättiin silloin, kun hän sinne meni, että kun Tony Blair-instituutilla on taustoja muun muassa asiakkaina Saudi-Arabiaa ja tällaisia valtioita, jotka ei välttämättä kestä ihan suoraan nyt sit kriittistä tarkastelua meidän elämämme menomme mukaan. Olisi ollut ihan järkyttävää, jos olisi käynyt ilmi, että Sanna Marinin tehtävä on lobata esimerkiksi Saudi-Arabian EU-jäsenyyttä. Siinä kohtaa olisi täytynyt sanoa, että nyt nämä demariaatteet ei kyllä enää kohtaa. No nyt Sanna ottaa siitä sitten askeleen kotiin päin ja lobbailee Ukrainaa, Euroopan unioniin. Ukrainaa ja Moldovaa. Mm jotka ovat siinä itse asiassa vierekkäin. Ää, ja molemmat varmaan haluaisivat kovasti Euroopan unionin päästä, niin ehkä tässä sitten tuota Tony Blair voi kaikilla arvovallallaan sieltä Brittein saarilta joka tosiaan erosi Euroopan unionista, niin yrittää johtaa tätä tuota operaatiota, jolla lobataan Sannan Instagram-seuraajien avulla Moldova ja Ukraina osaksi unionia, joka on hyvä idea. Jos ajatellaan, miten tuollainen voidaan hinnoitella, että mikä olisi se hinta, ää, Paljonko siitä olisi valmiit, valmiit tahot maksamaan, että Ukrainasta tulisi, tai vaikka puolikkaasta Ukrainasta tulisi EU-jäsen? No jos ihan pitäisi heittää hatusta, että mikä semmoisen arvo voisi olla, niin kyllä mm. varmaan jotain kymmeniä miljardeja se hyöty taloudellisesti olisi, että Ukraina pääsisi sisämarkkinoille mukaan ja pystyisi sitten hyötymään kaikesta siitä, mikä Euroopan unionista tekee vauraan lännen. Mm. Ja riittääkö kymmenet miljardit? Ukraina kuitenkin siis jossain määrin, verrattuna nyt vaikka Suomeen, se saattaisi olla meidän kokoiselle Pirpanamaalle, niin kymmenien miljardien arvoinen helposti. Mutta sitten, et, äh, kun mietit koko sitä ukraina että äh, siellä on kuitenkin äh, äh, esimerkiksi tämä viljaitta, niin se on aika merkittävä se... Äh, pinta-ala, millä viljellään näin rauhan aikana. Ja... Se on totta, jos se rupeaa flodaamaan tänne Euroopan unionin ilman mitään tulla ja näin edelleen, niin se voi olla, että joissain maissa farmerit joutuu kyllä keksimään itsellensä muita hommia. Joo, mutta ihan niin esimerkkinä vaan siitä, että, että, Ukrainassa toisin kuin monessa muussa Itäblokin maassa, mikä on liitetty Euroopan unioniin, niin... Liittynyt. Me, niin, no, tämä halutaan <coughs> toi, varilla, se on ihan fine. Toi liittyminen kuulostaa <coughs> vähän siltä, että kysyttiin se, <coughs> no niin. Niin äh, siinä on kuitenkin niin kuin, viivahde ero, eli Ukraina on siinä mielessä ja sitten totta kai, jos ja kun tämä Venäjä nyt tässä säilyy meidän, meidän niin pahis-akselivaltioiden listalla, niin tämä olisi askel niin. siihen suuntaan, että nämä maat voisivat päästä jopa NATO-jäseniksi, eli jonkin sortin palovakuutustahan tässä laostamassa, niin sille on aika vaikea heittää tuota. Äh, Sille voidaan heittää hinta, mutta sen arvo voi olla aika korvaamaton. Joten tässä puhutaan merkittävistä summista, joita varmasti ollaan valmiit käyttämään, jotta tämä haave toteutuisi. No sitten jos voitaisiin todistaa jotenkin tämä laskee, että okei, okay, Tony Blair Instituutin kaikki tämän eteen tekemä työ. Let's say nyt tässä menis vaikka kymmenen vuotta ja näin kävisi. Ukraina, Moldova, olisi osa pakettia. Niin äh, jos se nyt olisi vaikka prosentin verran, Tony Blair-instituutin fyrkka myyjähän, myyjähän Saa, usein 15 prosenttia, mutta mennään prosentilla. <coughs> mennään niin. summa konservatiivinen Joo. arvio. Niin siinä, tota, se on aika monen tili tälle konsultitoimistolle, joka käy olemassa perseitä työkseen. Niin onhan, onhan tota, tässä mä näen aika merkittävän, että onnistumismahdollisuus lienee, tai se vaikuttamismahdollisuus kuitenkin sitten niin kuin aika kiven takana, että tuollainen yksittäinen ajatuspaja siihen pystyisi. Mut, Mutta jos ne pystyy edes pikkasen kallistaa sitä siihen suuntaan, niin sä voit varmaan itse hinnoitella sen aika, mitä sä haluat. Joo, siihen voi laittaa parin nollaa lisää, miettiä, että no ei, laitetaan vielä pari lisää. Tämä Mut jos perus, te... voi sanoa, että peruspaketti meillähän maksaa tämän verran, että lähdemme tekemään projektia. Mutta sitten onnistumisbonuksena, niin meillähän on täällä sitten tämä... Niin, jos se olisi siihen, että tota, tavoite toteutuu, niin mm. sitten todella rupeaa Meillä on yhteinen tavoite. Mannaa taivalta. Ja veljemme mukaan Euroopan unioniin, ei itse ole. Kiva tämä tota, yleinen tuota, ilmapiiri, eli monet EU-päättäjät ja, e, ja tuota, tekevät, niin mielellään näki sen tapahtuva joskus, että Ukraina pääsisi mukaan Euroopan unioniin, niin sitten tuota, Tony Blair-instituutti voi vähän niin kuin kerää sulan oman hattunsa ja sanoi, että niin, mehän, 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 vähän järjesteltiin tätä hommaa. Ja mm. Me vähän pidettiin niinku huoli, että tämä oikeasti tapahtuu. Joo, ja Sannalle Nobelin rauhanpalkinto. palkinto. Joo, vähintään. Siis se nyt on siinä ensimmäinen sitten Ahtisaaran. Mutta Meille. Tuota, tämä, tämä on taas Iltalehden liski, ymmärtääkseni tämä on kaivannut esiin. Tota, Iltalehti sen maksumuurin taakse. He yrittävät heruttaa sinne tuota, maksamaan niistä artikkeleista. Miten joku media voi tuollaista tehdä, että he käsit... laittaa maksumuuriin? Minkälainen media oikeasti? <laughs> niin <kuin laughs> Maksumuuri ja media. Sairastaa. Törkeä ajatus. Mutta Ilta-Sanomat on maksaneet ilta niistä tunnareista, niin he käyvät sitten sieltä kopsaamassa kaikki olennaiset kohdat ja julkaisee sen omana artikkelina. Eli tota, tällä tavalla mediakin kilpailee vähän keskenään. <laughs> no niin. <laughs> kyllä, kyllä. Hyvä se on Mutta sanoisin, että make sense, ja tämä on Sannalle... Just oikein tyyppinen paketti. Hänellä on kuitenkin tällaista tulisieloisuutta ja sanotte mitä sanotte, mutta kyllä mä sanon, että kyllä hän julkisena esiintyjänä, mitä esimerkiksi äh, muistan silloin, kun hän viimeisenä tekonaan tällaisena istuvana ankkana tai lame duckina, kun tota, vaalit oli ovella vai oliko vaalit käyty niin, että uusi hallitus oli hakemassa, lähti Ohisalon kanssa sinne, sinne reissuun reilu vuosi sitten. Ja kävi ottamassa selfiin Jelenskin kanssa. niin Kyllä mun mielestä siis kyllä sanalla se kaikki verbaliikka, miten hän puhuu ulospäin siitä välttämättömyydestä, mikä tässä nyt on, niin kyllä se tarttuu. On ja sitten kyllähän hänellä on ollut aina semmoinen halu viestiä ulospäin, että hän on hyvisten puolella, hän edustaa kaikki sellaisia hyviä ajatuksia. Ee, mikään ei ole parempi kuin sellaiset hyvät ajatukset, jotka lihottaa omaa tilipussia vielä. Eli jos nämä kaksi asiaa saa yhdistettyä, niin onhan se sellainen selkeä onnistuminen melkeinpä kelta tahansa. Niin, ei tarvi edes olla demaripoliitikko. Kuka tahansa poliitikko varmasti haluaisi päästä apajille, kun ei nosta tuota ministerihommista nyt kuitenkaan niin paljon Suomessa makseta. Katsotaan, jos mä saan vielä heitottaa Sanan kunniaksi tähän loppuun, niin yritetään saada vielä tästä, josta nyt saisi vaan isoksi. Isoksi, mahdollisimman isoksi, niin mä tota, näytän sulle yhden. Ei, sitä saatto isommaksi. En mä nyt voi näyttää sitä. Mä pahalla. No, mutta siellä Sanna nostelee lasia meille. Joo, Sanna Voitte nostelee uskoa lasia, mutta mut mä en saa tätä nyt tästä. Mitä voi olla näin käsi? Sanotaan tästä aiheesta vielä, että tota, sitten on hyvinkin kiinnostavaa kuulla taas lisäyksityiskohtia, että millä tavalla se lobbaaminen tehdään. Onko se minkälaiset summat siellä oikeasti liikkuu. Mä uskoisin, että tämä kiinnostaa tämä aihe Suomessa kyllä vielä tulevaisuudessakin, että tietyt tahot kyllä varmasti jatkavat tämän asian perkaamista. Ja sieltä voi tulla kaikki jänni yllätyksiäkin, koska nämä Tony Blair-instituutin kaltaiset toimijat, niin nehän operoi kuitenkin siis ää, aika luovallakin tavalla. Ja ihan parasta siis pitää homma mielenkiintoisena ja... Ää, mitä sitten, jos Saadaan vähän veritimantteja tai Eikä, sellaista. sellaista. No ei, tietenkään, mutta eihän kukaan Saudi-Arabiassakaan mitään varsinaisesti mitään moraalisesti arveluttavaa koskaan tehnyt. Niillä on sitä tahmeeta, sitä, tota, mitä se on, se semmoinen raakaöljy. Niin, ja sitten sit, sit niillä on se äh, äh, The Line, rakennusprojekti, jota muuten jossain vaiheessa pitää vähän jutella, että miten se menee. Mutta hyvä valinta, ettei nyt lopata Saudi-Arabiaa EU-jäseneksi, kyllä tämä parempi näin. Joo. Koska kuningas on kuollut kauan eläköön kuningas.